Hei, olen Toluala Shekuruma, olen nigerialainen, olen asunut Suomessa noin 4 vuotta. Olen todella innoissani hakea IT-tukikoulutusohjelma. Minulla on tilastoja asiakaspalveluista ja olen aina ollut intoimoinen ongelmien ratkaiseminen, erityisesti mitä tulee teknologian. Rakastan selvitä, miten asiat toimivat ja auttaa muita saman kaiken irti työkaluisestaan ja laitteisestaan. Aion tämän ohjelman, koska uskon, että IT-tuki sopii täydellisesti taidoilleni ja kiinnostukin koiteilleni. Tiedän, että vankan IT-perusta on avain lähes kaikilla toimialoilla ja olen innokas hankkimaan käytännön taitoja osaksi tätä selkärantaa. Tämä koulutus kiinnostaa minua erityisesti, koska haluan rakentaa vahvan perustan IT-perusasioissa mukaan lukien laitteisto, ohjelmisto, verkottumis- ja asiakastukitaidot, jolla voin hoitaa lyhyttävästi todellisia teknisiä kysymyksiä ja kasvaa tällä alalla. Olen valmis antamaan pahani entä muuta odottaa pääseväni alkuun.